No niin, terve vaan kaikille. Pitkästä aikaa taas jos videon kuvasta, niin YouTube. Se on vähän erilainen tällä kertaa, että ei niin puhua jo liity. Remontin teko video pitäisi tähän. Peräkärry vasta yksi jarrukello. Siinä taitaa olla käsijarru. Käsijarru puolta jousi poikki. Laitapa se nyt kuntoon ennen kuin tulee kovemmin pakkas. Semmoinen olisi tämä video aihe. Katsotaan mitä tästä tulee. No niin, sinne se pitäisi lähteä mönkin. Mulla on nyt tämmönen uusi hieno kameratelinekin. Ja molemmat käet vappat. Siis saa nähdä vaan, kuinka hyvin tämä sitten nyt kuvaa. Näyttääkö sinne päin, kun pokkeilla mitä tullut. Jarrut saa ensin löysättyä. Venttili teki jääs. Luonnollisesti. No. Löysää ei. Nappi kyllä liikkuu. Nyt. Aikana kun ränkkää, niin kyllä se siitä. Tuomikin tuota käsijarrun nappi sitten. Mäkin tää tuolla jää. Se otakko tohon otihakin. Varmaan mietitte miksi mien pihalla rassaa, kun halli on vieressä, mutta täällä on vähän tätä kalustoa, että ei oikein sovi. Tekee pihalla. Täällä on mukava raadista ilma. Lähti vähän järjen kanssa sulatella, ettei polta tiivistetä tästä venttiilistä. Jääsä, kato. Eilen kävin peseemässä tämän kärryn. On kaikki jääsä. Nyt on jarrut ja... Joo, nyt on jarrun pää. Ensin pitää laittaa nuu, ehkä jarrut on nyt pois, käydään ruuvaamassa tuo. Tämä osa paikoille. Jaha. Välttämättä jos on tuo jousi mennyt poikki, niin sitä ei saa tuota lukitustyökalua tänne paikalle. Jaa, aika huonolta näyttää. Vähän on niinku kierros. Kierros aika, se yleensä meinaa sitä, että se on poikki. Joo, poikki on. Sitten häätyy tehdä vähän tälle erillä tavalla. Se näinkin menee.
Mulla on kyllä monen hommaa hyvää tänä. Käsi tohon, olisi moni asia jäänyt tekemään. Tätä mikä induktiolämmittimen veroinen ole, mutta aivan hyvä tänä pihalla kun remppailee. Ei ollut lujaa sakomia nämä käyttänyt. Kaikki viime keväänä auki. Tervan kanssa kasannut, niin mä kuormaan tuossa kuuluu kaikki pultit, jotka alustassa on, niin kasatakin. Ja helpottaa elämää aika paljon sitten myöhemmässä vaiheessa. Kai tarvii ruosten kanssa tapella. Tiedä kyllä oikein, että mihin tuo kamera kuvaa. Toivottavasti se kuvaa nyt oikein sen kohta. Reikkälenkki kun olisi, niin olisi kätevä. Sekin on kotona. Kaveri hallin pihalla tässä. Puuhastelen. Nähdään tämä näinkin. Ei vielä. Oi. Seuraava pultti.
noin ja sitten tuolta kanssa. Jaha. Ja se on se mun pohjoite. Otetaanpa nuo tuosta ensin. Päästään tulla sisällä vasta. Rostoffia, sitä hyvä laittaa näihin. Mistä nuo ilmalet kun pyörii, niin se. Jot menee piloille tiivisti, niin vähän saavat voitella. Saan pidettyä vasten. Tämän takia myös halunnut ottaa ensin irti tuolla paikallaan nämä letkut, kun se oli se jousi poikki. Joutuu vähän kikkailemaan. Joutuu tätäkin vähän lämmittämään. Lähtikö se? Ja joku iso meissä. Vähän parempi tää homma. Oi. Tuo ja tuo. Se kyllä lähtee. Tästä oikein kovasti lämmittää, ettei taas kärähän nuo tiiviste. Kaisin tällä meisselillä. Ja sehän lähti. Sekin. Ja sitten kun vielä jotenkin ne muistais kumpihan se kumpaan menee sitten. Tapa nyt minun takaisin käsijarru löysäämässä, siellä on nyt paine nimittäin. Joka pientää tuon käsijarrun pois. Tämän takia se on se tukitustyökalu, miten nuo laittaa sinne, mutta menee se näinkin. Tuo nappi taas on. Mulla oli minkään mieltä on pikkuset nippu sitten. No niin, nyt löytyy pari nippusia, että niin saapii merkata ne letkut, että menee samoihin paikkoihin. Tämä on
vaikka tähän. Noin. Ja tuohon. No niin, se on irti. No niin, siinä on sitten uusi jarrukelloja. Sitten alkaa tähän vaihtaa nämä liittimet tästä vanhasta. Nehän ei ole mennyt miksikään tuossa. Niin. Sitten häätyy herkistellä tämä lukitusmutteri. Tuleppa nyt O-rengas sieltä. Tämänkin minä käytän auki. Pistän tervan tänne kierteeseen. Ei jumaa kiinni, se on tämä messinki, jossa on aika hyvin hapettu. Ja sitten vielä vähän tämän O-renkaalle voitelu aineksi, niin se ei korkkaa. Sitten mä tätäkin, kun laitan nämä paikalle, niin katso, että ne tulee samaan kulumaan kuin nuo vanhassa kellossa oli. Suurin piirtein noin. Thank you.
koko ajan ei kehtaa selostaa mitä se tekee, mutta eiköhän se kuvassa näe. Helposti vaan omissa päissään mietti. Kuitenkin itse tietää mitä se on koko ajan tekemässä. Hoksaa välttämättä selostaa aina. Vähän huono tullut, kai se vielä pitää. Tämän takia se on hyvä olla tätä voiteluainetta täällä. Välissä. Kaikki ne ei tätä laita, se on valitettavaa. Itse on ainakin sitä mieltä, että se kyllä niin paljon helpottaa tuo terva myöhempiä asennuksia. Kaikkihan saa olla sitä mieltä mitä haluaa. Jos tykkää tapella ruosten kanssa, eikä siinä. Saa ainakin laskuttaa tunteja, jos korjaamolla on. Korjaamon pitäjä olla. Rauhassa on hienosti jumikkaasti. Okay. Ne pysyy siinä. Seuraavaksi pitää katsoa, että nämä tulee samaa asentoon kuin edellinen. Jaa, se taitaa ollakin aika hyvin. No se on kyllä just eikä melkein. Joo. Tuo mulla häätyy käyttää pois. Vaihtaa tuonne toiselle puolelle. Tuosta tuo vesireikä auki. Eilen vaihoin tuohon autoon yhden kellon, niin siihen otin, siinä ei ollut näitä tulppia ollenkaan, niin lainasin tuohon yhden tulupan, mutta otin näkyy väärätä puolelta. Joka paikka yleistyökalu, vasara ja sun muuta, niin se onkin jo tervoa valaaminen muissa. No niin, se on asennusta paljon valmis vielä. Tuonne, no. Kehtaa tuonne pihalle vie tätä tervaa kylmää. Jaha. Tämä mie tarvitsen tuon ja tuohon. Pitäköhän kamera kuvaa oikeaan suuntaan. Pitää pikkusen säätöä. Noin. Sitä kun olisi aikoinaan viitannut koulussa, niin ei tarvitsisi täällä perkele kömpiä auto alla. Hohoi, jaa. Mä takaisin paikoille. On näistä kaksi nelosilaakin tämä. Helpompi, kun saa vähän väliä, niin helpompi pyöritellä.
kamera ainakin kuvaa mihin sattuu. Se on kierteellä. No. Sekin lähti. Nice and easy, niin kuin amerikkalaiset tai englantilaiset sanoo. Se on oikea paukku. Pyssyy. Ja se kiipys. No niin, joku on tippunut rikattuun. Niin, siellä ne on. Mä laitan väärin päikitä. Eipä se piti laittaa. Kyllä näkyy yltä nyt toisinkin päin. Laitetaan niinku se olikin. Tämä on mielenkiintoinen vaihe katsoa, kun yksi pyörittää muttereita. Vähän niin kuin katsoisit maalin koivumista. Yhtä mielenkiintoista. Se uhkaa vielä nyljä oikeillaan tuolla. Thank you.
vittuu, nää on vaan jatkuvarreksi. Hankala kuluu vähän tänne. Tilaa on rajallista täällä. Voitko mennä? Kiitos. Elää kerran. Se on kiinni. Päätä. Ruppeta vähemmäksi. Ui, nyt tulee tarkkaan ennen kuin käyttää taas käsijarru päälle. Mulla näkee vuotaa kuin ilmaa mistään. Eikä kaiken järjen mukaan ei pitäisi vuotaa. Koskaan tiedä. Nuuli. Vaikka taas se maatilasorvi. Äskähän mulla oli just oikein päin. Perkele, kun muistui hyvää, mutta lyhyt. Nyt siellä ei ole ilmaa. Eikä joo, kun nythän mulla on juuri oikein. Nyt siellä on ilma, eli käsijarru on pois päältä. Pahoittelut tästä kokoomuksesta. Nyt kun tuo käsijarru on pois päältä, niin tällä ilman paine piettää jousella jää se, että mä oon helppo irrottaa tämä lukitustyökalu. Ja mitään suhinatakaan ei kuulu vaikka. Asennus onnistuu. Hattu vielä päälle. Noin. Vesireika alhaalla ja tuolla kans nuo. No sillä se liian. Tunnu merkki hippu sitten melkein. Ja ottaa pois. Sehän se toinen oli. Tuo. No niin, sepä oli siinä. Jarrukello asennusta. Toivottavasti siellä jollekin jotakin hyötyäkin tästä videosta, jos se en ole vaihtanut ja miettinyt, miten se tehdään. Nyt on video aiheesta. Ei muuta kuin katsotaan, mitä ensi video keksii.